Nyt eletään jo vuotta 2019, mutta käännetään katse hetkeksi vuoteen 2018. Markku, miltä viime vuosi vaikutti? No, 2018 meni verotuksen suhteen varsin hyvin, tai oikeastaan erittäinkin hyvin, että kerättiin 68,5 miljardia euroa verotuloja. Ja sit sen lisäksi meillä oli näitä isoja hankkeita tässä menossa, kuten oma vero, valmis hanke, jossa korvataan nämä nykyiset nämä verotuksen järjestelmät ja tulorekisteriöt. Kaiken kaikkiaan vuosi meni varsin mallikkaasti. Puhutaan hetki hallinnosta. Suomihan on tutkitustikin yksi maailman tehokkaimmista maista hallinnon suhteen. Miten me täällä verohallinnossa toimimme tehokkaasti jatkossakin? No, tähän liittyy aika montakin seikkaa. Yksi aika keskeinen tai erittäinkin keskeinen asia, että me saadaan valtavan määrä tietoa meidän termein sivullisilmoittajilta, eli työnantajilta, pankeilta ja niin edelleen. Ja sen tiedon perusteella tehdään verotus. Se takaa tämän automaation tehokkuuden. Mutta sitten toki me ollaan veromyönteistä kansaa. Meillä täällä on paljon tämmöisiä onnellisia veronmaksajia, jotka maksaa mielellään veroja. Se mahdollistaa se, että verovaje on pieni. Ja tällä tiellä, kun pysytään, niin silloin tämä homma hoituu jatkossakin. No, mainitsi jotain päällimmäisiä asioita, joihin tulevina vuosina keskitymme. No, kyllä se tämä tietojen kerääminen, eli meidän pitää saada tässä muuttuvassa maailmassa nämä tiedot edelleenkin, ja se vaatii sitten aika paljon asioita. Siellä pitää pystyä lainsäädäntömuutoksia tekemään, vaikuttaa siihen, että tehdään oikeita päätöksiä. Analytiikka nousee keskeiseen osaan, ja sitten tietenkin jatketaan näitä hankkeita, jotka on jo käynnissä, mutta tämä digitaalisuus tulee muuttamaan toimintaympäristöä tosi paljon, ja siihen on paljon töitä jäljellä sitten. Miltä näyttää tämä kuluva vuosi 2019? No, tämä on aika tiukka vuosi meille. Täällä on paljon isoja asioita tulossa ja käynnissä. Tulorekisteri on juuri otettu käyttöön. Siinä koko Suomi opettelee sitä toimintamallia. Sitten meillä on henkilöverotuksessa tulossa uusi järjestelmä, niin kuin osaa käyttöön. Esitäytetty veroilmoitus tulee uuteen järjestelmään. Ne aiheuttaa aika paljon uusia asioita. Ja sitten seuraavaksi me ruvetaan tähän digitaalisuuden haasteisiin etsimään ratkaisuja, miten tiedot saadaan kerättyä ja mitä me niillä tehdään ja niin päin pois. Kiitos. Kiitoksia.